und Mutter, ich habe Scheiße in meine Lederhosen. Wir brauchen Hilfe. Scheiße, Rusken! Toivottavasti muuten päästään sitten kotiin täältä. Sain pojan just Helsingissä. Sä tiedät, mitä ne tekee sun pojalle, jos ne pääsee Helsinkiin asti. Ei puhuta siitä, vaan päästään pois täältä. Siis minkä ja minkä? Sen ja sen! Siis kenen joukkue? Kapteeni sen ja sen erikoisjoukkue! No niin, Salonen. Tämä perkele kyllästyttää! Kai sen oikein käy. Hakkaa päälle, pojan korkeaa! No se tulee nyt aika 15 päivää. Peräytäkää! Mutta niin paljon, kun sinä ikinä haluaa! Ja kuka ne kuulostaa! Salonen, taas aivan päin vittua.